lentää. Nyt on usva. Ei ole kuitenkaan kanavaa kiertämässä, vaan on menossa töihin. Kello on jo itse asiassa 6:20. Heräsin kyllä ihan hyvissä ajoin. Mutta kaikki tein semmoista pientä kotipuuhastelua, niin vähän lähtöviivasta, mutta 7 kun kerkii, niin ei ole muulla väliä. Ei joka aamu tarvi olla 6:30 eikä 20, vailla 7 monesti on, kun yleensä aina 6 kieppeillä lähen. Pitäis olla tulossa aurinkoinen päivä. Ja aurinkohan tuolta näyttää nousevan usvaverhon takaa. Ja jos ei tullut vielä mainittua, niin perjantai-aamuhan se on. Se on taas viikonloppu eessä. Katsotaan, mitä se tuo tullessaan. Kyllä minä kahtelin noita kotipihan nurmikoita, kyllä se vaikka viikko sitten perjantaina ajettu, niin kyllä se taas vaan pitäisi. Nyt on ollut niin lämmintä ja no muutama yö on ollut kylmempi, että edellinen yö ja viime yö. Ei nytkään ole kuin 9,5 astetta lämmintä. Semmosia kylmiä koleita alkaa yöt olla. Kova ukoilma oli tässä viikolla. Taisi olla keskiviikkoiltana, kun se nousi. Ja sitten se, että oikeastaan taisi olla tämän kesän toiseksi kovin ukoilma. Aina se tuli aina uudestaan. Se varmaan kävi aina Tuusniemellä kääntymässä, kun Tuusniemellä sitten eilen sanoi. Kans kertovat edellisen ukoilmasta, että se välillä tuli ja takaisin ja taas lähti ja taas takaisin. Seilas varmaan tuossa Juojärven toiselta rannalta toiselle rannalle. En osaa sanoa. Aika jännä on muuten tuo, tästä kun katsoo tuosta kamera läpi tuota kuvaa, niin ei näytä ollenkaan niin sumuiselta kuin mikä se tässä todellisuudessa on. Joo, ei muuten kuulu jarrusta jurina enää, että eilen sain auton korjaamolta, tai eilen vein Hassisen auto korjaamolle Tuusniemelle ja aamulla vein ja töistä pois lähtiessä kävin hakemassa. Toisen puolen takajarrupalat oli ihan olemattomat. Toisella puolella oli vielä, sanoiko se Jari, että yli puolet tai puolet tai yli, niin oli vielä jäljellä paloja. Sitten olen tehnyt kaikkea muutakin, mistä en ymmärtänyt mitään. Ja niin kuin yleensä Jari aina tekee, että se kahtoo vähän kokonaisilma. No ei, ei ihan uuden virosta autoa sentään, mutta sovittiin jo, että muutaman viikon päästä varmasti, jos hänelle sopisi, niin silloin kun minulla on syysloma, niin veisin sinne sitten vähän tarkempaan syyn, niin ainakin öljyt ja suodatin pitää vaihtaa. Ja sitten oli puhe, että vähän kahtoo noita ruostekukkasia, että jos niitä alkaisi käsittelemään. Ja sitten minä olin varautunut, että on kallisremontti, jarruremontti, niin ei ollut kallis. Alta satasen.
kohta ollaan niillä pitkillä suorilla, niin siinä on yleensä aina paljon usvaa. Tuossa on jännä, niin tuon lammen kohdalla oli kirkkaampaa. Siinä se on viikko vierähtänyt taas, mitähän olisi mitään erikoista tai mainittavaa tapahtunut. Jesse alkaa kääntyä talviaikaan. Elikkä nyt jo on suurimman osa yöstä sisällä ja muutama 2-3 kertaa on jo minun vieressäkin nukkunut, niin se on aina selvä semmonen merkki, että alkaa kissa muuttaa aikataulua, että kai se on hänelläkin tai vaistoo sen, että on jo ulkona kylmää ja tuli ihan ajoissa, ennen 9 tuli jo sisälle ja nyt aamulla aina myö yhtä aikaa lähettä. Päivät saa touhuta aina ulkona. Se oliko se viikon kohokohta? Muistakaan mitään semmosia kohtuullisia työpäiviä, että tuossa yhtenä aamuna aloitin 6:00 tai olin jo 6:00 asiakkaan luona ja sitten parina nyt viimeisenä päivänä on eilen läksin 25 yli 3 läksin asiakkaan luota ja 3:00 loppuu työaika. Se oli muuten eilen se pitkä päivä. 6:00 aloitin ja 25 yli. Kyllä minä kahden aikaa olin jo suunnitellut, että lähden kotiin, että on 8 tuntia tehnyt. Mutta ei se aina mene silleen niin kuin itse suunnittelin. Sitten toisessa päivänä, silloin ukkosen ilmapäivänä, läksin kanssa oli yli 3:00 jokin. No tiistaina läksin, olisiko ollut 5:00 ja sitten muisti, että ei hitsi, että nuohoja tulee, että pitää ajaa kiireellä kotiin, että kerkiän. Tässä on muuten näitä pitkiä suoria, niin siis kamerassa näyttää, että ei ole paljon mitään usvaa, mutta käytännössä on kiireihin kotiin, että kerkiän pellit ottaa irti ja vähän raivata seutuja, mutta sitten oli 4:00 sovittu, että 4:00 tulee ja sitten kello tuli 4:00 ja minä ajattelin, että on vähän täsmällinen, että sitten rupesi jo kahtelemaan, kun ei ala näkyä ja sitten katoin kalenteri, niin ei se onkin viikon päästä tiistaina. Mutta semmoista sattuu. Eipä tuotakaan vastaan tuleva auto, niin liian aikaisin erottanut. Semmonen oli kans sattu, kun minä niitä kukkapenkissä se viho ja viimein aukassa lilja kukintonsa ja siinä aina yhdessä kukkavarressa oli, ei nyt tullut laskettua, mutta en paljon varmaan valehteli, jos sanon, että 10 kukkaa. Sanotaan 7 ainakin tai 8. Ei toki myöhästä ole vieläkään laskea, kun sen minä sitten, että vien työpaikalle ja että kun siinä niin kun netissä luvin siitä liljasta, en vieläkään muista mikä sen nimi oli, mutta sanottiin, että siinä on hento, hyvä hento tuoksu. No joo, ei ollut hyvä ja hento tuoksu. Oli aika vahva se jo autossa tässä
No en niin kauan mä huomannut mitään, mutta sitten aukoi se ikkuna, että vähän kiersi raitis ilma, niin silloin pölähti se liljan tuoksu ja siinä jo tajusin, että nyt tuli tehty virhe, että olisi pitänyt vaan lilja antaa kasvaa kukkapenkissä. No minä vein sen kuitenkin sitten toimistolle. Ei, sehän heti piti paras toiseen huoneeseen ja ovi tiukasti kiinni ja ikkuna auki. Ja ei selvi sieltäkin se haju. Sitten mä vein sen siihen porraskäytävään. Ja sitten viime lopulla se vein ulos asti sen maljakoinen päivinen ulos oven pieleen. Sitten tuntui, että kun se oli just niin kuin minun ikkunan alla, mulla on toimistopäivä. Minun ikkunan alla ja ikkuna oli auki, niin tuntui, että se koko päivän se liljan haju tuli sieltä ja sehän jäi leijumaan toimistoon ja siihen rappukäytäväänkin. Hirveä tuuletus ja no eilen aamulla, sit se oli varmaan toissa päivänä, kun minä annan tiistai keskiviikko, kun mulla on toimistopäiviä, olisinko minä sitä keskiviikkona vienyt sen. Ja sitten eilen sen natkasin siitä oven pielestäkin pois haisemasta ruusupensaa sen. Ja eilen kun paikkasin, yritin paikata tekemään ja vein niitä gladioluksia töihin, ne ei kyllä tuoksu millekään eikä ainakaan pahalle. Mutta kyllä oli voimakas tuoksu, voi kauheeta, mulla koko sen keskiviikko illankin sitten tuntui kotona, että niin kuin haju aistin. Muistiin jäi se haju ja sen koko illan ja tuntui, että silmiä kirventää ja henkeä ahistaa, kun minä olen allerginen voimakkaille tuoksuille. Niin ainakin se aiheutti kyllä oireita. Että pitää vaan antaa nättien kukkien kukkia kukkapenkissä, eikä ja kauemminhan ne kestääkin kukkapenkissä. Ne ei ole vielä mennyt miksikään, jos ei nyt nämä viime toissa iltana sade pieksänyt sitä gladioluksia vähän pieksi, että yksi oli vasten maata ja se myrsky sai ja sitten vähän normaalia nopeammin on ruvennut lakastumaan, että liikaa saaneet kosteutta sitten, jos ei ole sateen muodossa, niin kuin eilenkin oli sellainen, että oli tämmöistä sumuutta, ei ollut sumua, mutta semmoista hyvin hientoa tihkusadetta, ihan niin kuin sumusadetta. Ihan pitää kahtoa, no onneksi noista rakennuksista. Tie 15 tietää, missä kohti on menossa. Mutta minä jatkan matkaa, niin palataan tässä viikonlopun aikana. Ja katsellaan taas, mitä Pirjo-Hannelle saa aikaan. Vai saapko mitään? Kyllähän jos nyt tulisi kuiva, aurinkoinen sää aika valtaosa päivää, että paistaisi aurinko ja kuivattaisi, kun se nurmihan on nyt ihan märkää, niin ei sitä voi ajella. Mutta jos yhtä virkeä olisi tänään perjantaina kuin viime perjantaina, niin oli ihan hyvä idea sitten työpäivän jälkeen ajella. Siellä on ihan hirveästi tuossakin rötkötti tien vieressä. Sitten loikkivat ihan villinä niin auton alle. Mutta ei siinä mitään, eiköhän siinä ollut tärkeimmät viikon kuulumiset, jos jotain vielä tullut mieleen. Se oli kaikkein tärkeintä, että sain nuo auton jarrut kuntoon. Perjantai-päivää ja viikonlopun alkua.